ensimmäiset 40 minuuttia selvästi. Ja tässä tietysti Suomella on nyt osoitettavana se, että pahin kisajännitys jäi eiliseen ja nyt pystytään paremmin alusta asti olemaan pelin tasolla. Tinja Tapanin ykkösketju Suomelta jäällä, Abigail Pyyskata ja Senja Siivonen siinä laidoilla. Vastaan ihan peliäkin tekemään eikä vain puolustamaan. Nyt tulee kuitenkin Maija Hosovoin laukaus päin huomista. Suomelle ylivoima hyökkäys. Suominen laukoo takapatjaan. Irtokiekkoa on kärkkymässä Ella Hautala. Ella itse irtokiekkoon. Vahva vaihto nyt Fanni Kyrköltä, joka pääsi tässä ottelussa irti. Nyt tulee kuitenkin Japanin vastaisku ja kiekko päätyy Suomen maaliin oman puolustajan jalkojen kautta. Suomen useamman maalipaikan jälkeen Japani hyökkää vastaan. Pieni tovi ennen avauserän loppua. Ruonakosken luistimesta kiekko sisään. Se menee Kuja-Halkolan jalkojen välistä. Juuri kun Suomi pelasi todella vahvan siivun hyökkäyspäässä ja loi useamman hyvän maalipaikan. Pohjanaho, Pyyskata. Pohjanaho takaisin Pyyskatalle. Pyyskata levittää kuutta laukoa, peli on tasan. Maalintekijänä Julia Kuutta ja Suomi saa tärkeän kuitin vielä tähän erän loppuun. Nyt ylivoima pyörii alusta alkaen. Oli Suomelta ja tärkeä tasoitus ennen kuin Vanne alkaa sen enempää kiristää päätä. Pyyskata syöttää. Kuhdalla on kaikki tila ja aika maailmassa. Japanin alivoimaneliö hajoaa ja yllättävän lähellä itse asiassa on Haruka Kuromaru torjuntaa. Kyllä hän ehtii tolpalta tolpalle, mutta myös puolustajana viimeksi eilen Yhdysvaltoja vastaan, mutta tänään hänet nostettiin pakin paikalta ykkösketju laituriksi. Nyt on sitten Suomella vaihtovirhe ja se tietää Japanille läpiajoa, mutta loistava torjunta Kerttu Kuja-Halkolalta, joka ryöstää Saikaa Kijokavan. Ensimmäisessäkin erässä Suomelle sattui kyllä huolimattomuusvirheitä, joista Japani näitä muutamia tilaisuuksia sai. Ja nyt tämä pitkä vaihtomatka on aika kiperä paikka, jos vähänkään siinä keskittyminen pettää, kuten nyt käy. Suomen molemmat puolustajat vaihtavat samaan aikaan ja yhtäkkiä on vastustaja läpi ajossa, mutta Kuja-Halkola ottaa upeasti kiekon kiinni. Yamaguchi kääntää maalille ja siinä on heti uusi paikka äsken läpiajossa. Vaihto omissa ja ainakin ne ja Ketola puhaltelee ihan tosissaan samalla kun liukuu vaihtoa päin. Japani kun saa parhaat voimansa jälleen, niin kyllä tässä vaaran tuntua on. Odaira maalin kulmalle Kakutalle, Odaira laukoo ja takatolpalla on Akimoto, joka iskee Japanin johtoon. Paikalla, mutta tänään nostettiin hyökkäämään ja musiikkia tulee heti. Kovaa koetellaan nyt Suomea. Oma painostus ei oikein nyt tahdo maaleja tuottaa ja Japani Loposelle. Ketola, Kolmonen. Nyt on kaksikin suomalaista maali edessä ja kiekko kolahtaa rimaan. Tulee vielä. Loponen ohjaa ja kiekko muuttaa suuntaan vielä Steenistäkin. Ja putoaa maalin katolta pahaan paikkaan pikkelästi. Jenna Kolmonen. Lamberi. Laukoo kaukaa, kiekko muuttaa suuntaan ja menee etukulmasta sisään. Helpottava, tärkeä ylivoimamaali Suomelle ja peli on 2-2. Se muuttaa suuntaa Rino Tadasta, mutta sitä ei tarvitse anteeksi pyydellä. Suomi onnistuu toistamiseen tänään ylivoimalla. Tada eteenpäin Kakutalle. Kakuta nousee. Yrittää ottaa Tada keskeltä mukaan. Nyt Kolmosella on pahanalus jalkoja täynnä. Hän tulee heittämällä ohi ja pystyy viimeistelemään. Jenna Kolmonen tulee
kolmikolle ja raivaa Odairan tieltä pois. Toista jää pelattavaksi. Japanin vahva vaiheen keskelle. Kolmonen saa kiekon omalla alueella. Ja ihan silkalla luistelulla Odairan ohi. Näytti jo, että kolmonen ajautuu pieneen kulmaan, mutta pystyy vielä kääntymään tarpeeksi jyrkästi. Ja saa kiekon taka-alanurkkaan. Terauchi uudelleen, monta vetopaikkaa hänelle tässä erässä. Ei kuitenkaan tulosta ja nyt on Nurmistolla mahdollisuus kokeilla tyhjiin ja sinnehän se menee. 4-2 Vilma Nurmisto maalin tekijänä. Tapani saa kiekon keskialueelle ja Nurmisto polkee kiinni. Varma viimeistely punaviivan päältä. Antaa pelin Suomelle. Japani antaa kyllä todella kovan haasteen tänään ja pelaa hienon pelin, mutta kolmannessa erässä sitten Suomi saa koneesta tehoja irti. Lamberg